No niin, ja moikka, moi vaan taas kaikki. Se on Virti 07 taas täällä. Tänään me pelataan jälleen kerran Five Nights at Freddy's. Näköjään taas nelosta. Continue 2. Night. Ikun pelaamaan jatkossa Five Nights at Freddy's. Nelonen osa 2. Vaan mä close door. Closesin door. Hello. Get out. Noni. Noin. Hello, bunny. Mä en aio kuolla tänään. Mä oon niin huono, aika lailla niinku huono tässä kakkosnaitis. Olen koittanut joskus muullonkin, mutta nyt en kuole. Nyt en kuole. Ei. Ei ketään. Nobody's here. Ka. Voidaan vettää kolmosnaitti, jos riittää toi videoaika. Koska tää on nyt jotain minuuttia. 2 minuuttia. Siellä on Foxi. Joku juoksi tuolla. Goddammit. Joku juoksi selvästi. Siellä on joku. Nyt oikeesti sydän rupes hakkaa. Siellä jo oikeesti juoksi joku. Se taisi olla Chica. God. Eikö se olikin vaan minä, joka lakitti? Tai sitten vaan kiimainen Chica. Ei ketään, se oli vaan minä joka get out. Nope. Hello Freddy. Nyt tulee Foxi. Oikeesti, älä nyt lagiita, kun mä en voi sitten tietää kuka juoksee, kun mä en edes tiedä miltä se kuulostaa, kun toinen juoksee, ja nyt sieltä tulee Bunny. Nope. Mä kuolen nyt. Joku siellä juoksi. What the hell? Mitä? Tulee Freddy, that was so close. Nyt tulee Foxi. 4. Mä en selvi. Nyt tulee Bunny. Nyt tulee Eva, nyt tulee Chica. Oh god, mä jo säikäin. Nope. Nyt on Foxi.
Nope. Älä lagita. Älä lagita. Joku juoksi. God. Okei, nyt vaan jos pysyttäis omassa huoneessa. Jos nyt vaan pysyttäis babyn huoneessa. Ei mä oon baby, kun siis vauvan huoneessa. Nyt tulee chika. Hello! No. Come on! Come on, tulkaa nyt ja tappakaa mut. Foxy. What the f... Oh god. What? God. No niin. God. No niin. Nyt mä kuolen. No niin, ja moikka moi vaan taas kaikki. Se on Virti 07 taas täällä. Tänään me pelataan jälleen kerran Five Nights at Freddy's. Näköjään taas nelosta Continue 2. Ei kun pelaamaan jatkossa Five Nights at Freddy's 4 osa 2. Häh? Mitä? Ei vaan mä close door. Closesin door. Hello? Get out. Bunny? Noin. Hello, Bunny. Mä en aio kuolla tänään. Mä oon niin huono, aika lailla niinku huono tässä kakkosnaitis. Oon koittanut joskus muullonkin, mutta nyt en kuole. Nyt en kuole. Ei. Ei ketään. Nobody's here. Oh. Voidaan vettää kolmosnaitti, jos riittää toi videoaika. Siellä on niin Foxy. Joku juoksi tuolla. Goddammit. Joku juoksi selvästi. Siellä on joku. Nyt oikeesti sydän rupes hakkaa. Siellä jo oikeesti juoksi joku. Siellä juoksi joku. Se taisi olla Chica. Eikö se olikin vaan minä, joka lakitti? Tai sitten vaan kiimainen Chica. Au. Ei ketään, se oli vaan minä, joka lakitti. Get out. Nope. Hello, Freddy. Nyt tulee Foxy. No oikeesti, älä nyt lagita, kun mä en voi sitten tietää kuka juoksee, kun mä en edes tiedä miltä se kuulostaa, kun toinen juoksee. Ja nyt sieltä tulee Bunny. Nope. Mä kuolen nyt. Joku siellä juoksi. Ei.
What the hell? Mitä? Tulee Freddy. Freddy. That was close. That was so close. Nyt tulee Foxy. Neljään. Mä en selvi. Nyt tulee Bunny. Nyt tulee Eva. Nyt tulee Chica. Oh god. Mä jo säikähdin. Nope. Nyt on Foxy. Nope. Älä lagita. Joku juoksi siinä. God. Okei, nyt vaan jos pysyttäis omassa huoneessa. Jos nyt vaan pysyttäis babyn huoneessa. Ei mä oon baby, kun siis vauvan huoneessa. Nyt tulee Chica. Hello! Now. Come on, tulkaa nyt ja tappakaa mut. Foxy. What the f... Oh god. What? God. Noniin. Nyt mä kuolen. No niin, ja toi oli vähän rasittava kohtaus, mutta hei, jos tykkäsit videosta, niin muista pistää peukkuja ja muistakaa, se oli Wertti 07. Nähdään seuraavan videon parissa, ja se ei oo kyllä, tai ehkä onkin.